omia. Meillä on kolmella radiolla. Yhdellä ei ole sontina. No niin, mutta saatteko te pitkässä nyt pitkään yhteyden? Mä pistän pitkään, mikä meillä on se taajuus, se on 42. Mäpä pistän sen. Neljä kaksi, noo. Kertyäks Railsiltä, niin saa ottaa esitiin tuonne Viinoja päin. Kolmosen RJ Nurin. Siitä yli. Kolmosen RJ Nurin, ykkönen, me ollaan teistä North Eastiin, toisen punaisen savun luona VT5 kiinni. Joo. Kolmoset tappiot on noin 5 sillä vertailu. Joo. Ykköselle ei vielä tappiota, mutta ei päästä nyt turvallisesti yli. Tosi hyvin. Pääsikö tähän videolle nyt? Niin saatana. Mistä teidän ykkönen sitä ammattisi? Ykkönen oli kontakti Southista päin. Tarvitsi ihan sun epiä lisää mulla mukaan. Mä oon käyttänyt nyt vasta käytän toisen. Niin... Shilka, toiminta kunnossa. No jos sulla on älyttömästi, niin pistä sit. Onko teillä Savu heitteet tässä Shilka? Onko teillä Savuja sinne Shilka? Se on ihan hengissä. Ei ole. Jalkaväellä on kannassa kyllä Savuja. Mä sitten joukkoina lisää verta. Mitä? Lisää verran nyt päällä. Tai siis vaunu miehistä. Se on toinenkin jätkä saatana. Ykkönenkö? Sama. Hä? Se vaan nousi. Ootteks nyt se silkkan lähellä? Mä pistin silleen tonne sen. Ollaan se saattes puolella. Sankoo kaukana. Kuinka kaukana? Mä pistin toisen saatana. Se moi 50 metriä. Kuitti. Tiedos kolmosen RJ elossa ja hän paikkaa, mutta ei pakosti saada sitä ylös ilman medikkiä. Nelonen tiedottaa, me olemme vielä äikontaktissa vielä sen kanssa jenkiin ysin itäpuolella 100. Ruostemme kammen sijaan. Sain tän partion. Siitä sai taas verta, mutta perkele, että pistetään keltaista kynää vähän taas. Tango 1 on X-ray 9 tasapisteellä. Kynsä lehti kaarsia. Perkele näin helpolla kuolemaan. Kohdana pyörin varmaan uusi. Kattelun mikä verillä täkkä taas. Menikö se taas? Mitä? Joudut laittaa sille varmaan kolmosti täällä. Mä pistin jotain. Ykkönen. Toni on varmaan huonoa. Joo, menikki on elossa. Menikki on ylittänyt tien, eli tulee takaisin tai jonnekin. Joo, eli jos sun jätkät on tossa kaksikerroksisesta pytingissä, missä on bensit tai vastaava siinä mettäreunassa, mun jengi on teistä North Eastiin noin 200 metriä tätä ojaa pitkin. Pystytkö lähettämään medikin tänne ja saada meidän RJ ylös? Joo, lähetetään. Transfuseeko mä esille kolmannen paketin vielä? Kiitos. Mä tähän lähellä. Pakko on saatana laittaa, muuten se nousi. Kappanen kymmen. Kakkonen. Mikä näin sijainti? Mikä meidän sijainti on? Kertokaa sijainti. Hei, ukot. Sijainti. Meidän sijainti pikku hetki. Tuossa on X8 tien välissä, eikö vaan? Tietä ei ole yli. Me ollaan X-ray 9:stä länteen. Alfa 10, Victor 10. Kuit. Me ollaan apautunut X-ray 9. Mikä on tämä hetkinen toimintasuunnitelmanne? Ollaan täällä äsken X-ray 9, lähdetään sitä kylittämään 55 kautta vaihe kolmosen. Mihin porukkaa Altus? Victor Kemppi. Kyllä on paikkaamassa. Alfa 2. Kakkonen X-ray 9 lähtee myös. Onko se hukannut porukan vai? Kyllä. Tossa on hukunen on tossa jo. Ylittäkää kakkonen tie, menkää viskiin vitoselle. Okay. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Mikä tää sijainti on? Missä te menet? Taas. Ykkönen ylittänyt tien. Te ylitikkää tien kuitti. Siitä nordiistiin. Mä en käsky toista mennä 55 tästä, kun päästään liikkeelle. Pituussa mä oon. Ykkönen viski, viis, vesti 300. X-ray 9. Vaikka ei tiedä jostain. Voidaanko me lähteä liikkeelle? Mennään vaan. No niin hyvä ees. Kakkonen liikkeelle. Mitä se kymppi on? Kymppi. Tango 1. Kakkonen liikkeelle, 55. Ollaan tosiaan X-ray 9 ollut takaskuja. Viis viski. Hyvä.